Helvetti pinkkiä. Pinkki on aivan ihana väri. Wow! Minä voin ajaa autoa tässä pelissä. Tää on niin ihana. Sanoitko autoa? Sinä saatanan aivokuollut zombi! Oo hiljaa! Tai saat kunnolla turpaan! Varmasti. Vitu hullu! Oi herra jesta sentään! Väkivaltaista autoilua. Miksi sinä vihaat väkivaltapelejä? Kuinka julkeat kysyä? Minä hakkasin minun kaverini ping-pong-pelikoneella. Ja se oli erittäin väkivaltaista. Ja jos joku koskee mun ping-pongin, niin tulee turpaan. Ja voi vittu, tää peli on näin vittu väkivaltaista. Mitä helvettiä? Hei, sä voit nyt paita asua! Kato, se on ihana! Se on ihana! Toi. Voi helvetti, tää peli sulattaa mun aivot! Ja vittu autoilu sen kun vaan jatkuu, entäs mitä vitun järkeä on? Ajataan ympärinsä ja okei. Kerään sydämiä kaduilta. Sä jätit mun sydämen kadulle. En muuten jättänyt, sä pahoinpitelit mua. Koska sinä olet aivokuollut zombi. En mä aivokuollut. Olet pas. En oo. Sepä on paha, mutta arvaa mitä. No. Haista vittu. Minut raiskattiin. Älä missään tapauksessa yritä pelata tätä peliä. Tai no kyllä sä voit mun puolesta pelaa tätä paskapeliä, mut minä varoitan, sun aivot sulaa ja sit räjähtää sille.